200 000 sakemannia jolkkaa pitkin peltoa, niin sinä hupeneesi viet neijät ja teuraskari. Rakas Jumalani, jos minulle tuon miehen annat ja täältä pois viet, niin muuta en pyy. Oletko se tosiaan niin pörrö, että se sinne leirille haluat? Se kuolet sinne, jos tulee aselepo. Suomalainen sairaanhoitaja. Teitä 3. valtakunta arvostaa erityisesti. Sinä luulet, ettei se sinua satuta, mutta sinun voi vielä käydä huonosti. Te olette rohkein nainen, jonka tiedän. Miehän oli Herran valittu ja nyt minä olen kuolemaenkeli. Me lähdemme. Haluatko? Haluan minä. Ja lupaan tulla takaisin. Haluatko sinä rakastaa tämmöistä miestä? En minä varmasti halua. Mutta niin minä vaan kauheasti rakastan.